tulee alkoholiongelmia, jotka alkaa näkyä työpaikoilla, vaikuttaa siihen, niin sitten kysymys siitä, että millaiset niin kuin pelisäännöt työpaikoilla, työyhteisöillä on sit toimia näissä tilanteissa, on erittäin tärkeä. Yksi, mikä on varmaa, on se, että jos se on kaikille tiedossa hyvissä ajoin etukäteen ennen kuin ongelmia tulee, niin silloin ongelmiin hirvittävän paljon helpompi puuttua, kaveri on paljon helpompi auttaa, kuin tilanteessa, jossa kukaan ei oikein tiedä, että mitä tässä pitäisi tehdä ja kelle se kuuluu, ja se on vaikeaa. Siinä mielessä semmoinen niin kuin ennalta varautuminen, ennaltaehkäisy työpaikoilla, työyhteisön jäsenten alkoholiongelmiin on niin kuin erittäin suositeltava. Jos miettii yhteiskunnallisesta näkökulmasta niin kuin alkoholia, alkoholiongelmia, niin hyvin usein yrityksissä on tietty politiikka, prosessi siihen hoitoon, ohjaukseen ja niiden päihteiden väärinkäyttöön. Monissa firmoissa on varmaan erilaisia tämmöisiä prosesseja, miten niin kuin alkoholin käytöstä ja liikakäytöstä tai ongelmista puhutaan, miten se hoitoon ohjaus tehdään, mitä on esimiehen vastuulla, mitä on työkavereiden vastuulla. Ja käytännössähän se on aina, se ei ole se erottava tekijä, vaan se kulttuuri, miten uskalletaan ottaa puheeksi siinä tiimissä tämä asia ilman, että pelätään, että mä en viitti posauttaa kaveria. Täytyy ymmärtää, että alkoholin liikakäyttö, niin sillä voi olla tosi vakavat seuraukset. Se voi olla juurikin yhteydessä esimerkiksi erilaisiin masennuksiin ja itsetuhoisiin ajatuksiin tai jopa tekoihin. Voi myös käydä niin, että joudutaan varoitusmenettelyiden kautta sitten irtisanomaan henkilö, koska työtehtävät ei kerta kaikkiaan enää suju, sen alkoholin käytön varjopuolet tulee niin selkeästi siinä työyhteisössä ja työtehtävissä esille. Ja jos mietitään tavallaan ihan yrityksen näkökulmasta, niin siihen tilanteeseen ei missään tapauksessa haluttaisi joutua, koska pahimmassa tapauksessa nämä niin kuin alkoholin haitat yhdistettynä ehkä mielenterveydellisiin ongelmiin tarkoittaa sitä, että se henkilö jää pysyvästi työkyvyttömyyseläkkeelle, jolloin tavallaan yrityksen näkökulmasta se yritys kantaa vastuuta siitä näiden työeläkemaksujen muodossa, joka on hyvin, hyvin kallista. Yksikin tapaus maksaa tosi paljon yritykselle. Jos alkoholiongelma on mennyt niin pitkälle, että sen ihmisen kanssa tehdään hoitoonohjaussopimus, niin silloin usein riippuen sen hoidon intensiteetistä, niin se ihminen saattaa olla ihan palkattomalla tai jopa palkallisella vapaalla. Ja eri yrityksissä on tosi erilaisia käytäntöjä, mutta ehkä näissä niin kuin vinkkinä niin kannattaa olla aika pitkänäköinen tietyllä lailla, että sitten se kustannus muutaman kuukauden palkasta on aika pieni siihen työkyvyttömyyseläkepommiin verrattuna. Alkoholin liikakäyttö ja siitä aiheutuvat ongelmat työpaikalla vaatii niin kuin tosi järeitäkin toimenpiteitä. Ja se voi olla, että senkin jälkeen ihminen oikeasti pystyy vielä palaamaan, vaikka käy todella pohjalla, niin pystyy palaamaan työelämään ja hoitamaan työuransa loppuun saakka. Henkilöllä oli vaikeuksia alkoholin käyttöön liittyen ja siihen on puututtu ja hänen kanssaan on käyty keskustelua. Ja sitten se johti lopulta siihen, että henkilö alkoholin käyttö riistäytyi niin käsistä, että hän joutui ihan laitoshoitoon ja meni todella huonoon kuntoon loppuviimein. Mut sen jälkeen henkilö palasi työelämään ja hoiti kunnialla työuransa loppuun saakka. Päihdeohjelma tehdään yritysten kanssa yhteistyössä työterveyshuollon kanssa. Työterveyden toimintasuunnitelmaan lisätään päihdeohjelma, jos sitä ei siellä jo ole, ja Kela korvaa osan kustannuksista tällöin. Päihdeohjelma on hyödyllinen olla, ja jos ilmenee, että työntekijä on esimerkiksi juovuksissa töissä, niin hänet voidaan hoitoonohjauksen kautta toimittaa sitten työterveyshuoltoon, ja voidaan yhdessä tehdä tällainen päihdeohjelma, jonka hän allekirjoittaa. Siinä on erillinen hoitosopimus, joka allekirjoitetaan, ja se aiheuttaa silloin sen, että hoitavat tahot, lääkäri ja hoitaja yleensä, pystyvät antamaan tästä päihdeasiasta infoa työnantajalle. Esimerkiksi siitä, että onko tullut juovuksissa sinne työterveyshuollon vastaanotolle vai ei. Ja lisäksi tähän liittyy lääkärin seuranta ja useita laboratoriokokeita ja tietysti esimerkiksi antavuuslääke, jota käytetään tässä päihdeohjelman luomassa.